Raamatun tutkijoiden keskuudessa on yhteisymmärrys, että varhaisin Uuden testamentin materiaali ei ole evankeliumit, vaan kirjeet, jotka ovat sijoitettu niiden jälkeen. Niin sanotut epistolat. Niiden on sanottu olevan Paavalin, hebrealaiskirjeen kirjoittajan Pietarin, Johanneksen, Jaakobin ja Juudaksen. Yhteensä 21 kirjettä, ja niitä väitetään varhaisen seurakunnan kirjeenvaihdoksi, heidän väitellessään opin ja organisaation hienosäädöstä. Tämä materiaali pitää sisällään noin 60 000 sanaa, ja on siksi erittäin tärkeä paljastamaan meille kristittyjen seurakunnan varhaisesta vaiheesta. Kirjoittajat ovat väitettävästi Jeesuksen seuraajia, tai Paavalin tapauksessa joku, joka sai säännöllisesti ohjausta näyissä ja unissa taivaassa olevalta Kristukselta. Todellisuudessa ne ovat sitten meidän paras opas ja luotettavin todistus Jeesuksen totuudesta. Mitä ne sitten kertovat meille? On huomattavaa, mitä kirjeet eivät kerro. Esimerkiksi niissä ei ole mainintaa Jeesuksen äidistä, Mariasta, eikä myöskään hänen miehestään Joosefista. Niissä ei mainita Nasaretia eikä Betlehemiä. Ei ole mainintaa tähdestä, viisaista miehistä idästä, verollepanosta tai minkäänlaista mainintaa neitsellisestä syntymästä tai syntymästä ollenkaan. Noissa 60 000 sanassa ei ole ainoatakaan huomautusta tai epämääräistä viittausta ihmeellisen tapahtumaan, jota juhlimme joka joulu. Ehkä vielä ihmeellisempää on, ettei noissa varhaisen seurakunnan kirjeissä ole selkeää mainintaa ristiinnaulitsemisesta. Ei ainakaan sen olleen historiallinen tapahtuma. Ei ole viittausta kyseiseen ristiinnaulitsemiseen, vaikkakin on totta, että Paavali käyttää sanaa ristiinnaulittu 11 kertaa. Esimerkiksi kirjassa Galattilaisille, missä hän kirjoittaa, joiden silmäin eteen Jeesus Kristus oli kuvattu ristiinnaulittuna. Huomaa sanat, kuvattu ristiinnaulittuna. Onko tämä viittaus ristiinnaulitsemiseen, mistä voimme lukea evankeliumeista? Se kuulostaa enemmän teatterinäytökseltä, muinaisen maailman uskonnolliselta näytelmältä. Paavali käyttää sanaa risti useaan otteeseen, mutta ei ikinä viittaa esimerkiksi 3 ristiin kukkulalla. Ei sanaakaan Jeesuksen pidätyksestä. Ainoa kerta, kun Paavali käyttää sanaa pidätys, on viittauksessa hänen läheltä pitäneeseen pidätykseen Damaskoksessa. Kirjeessä ei ole viittausta oikeudenkäyntiin, paitsi että Paavali viittaa omiin oikeudenkäynteihinsä Herran palvelemisen takia. Yksikään kirje ei mainitse Getsemanen puutarhaa, öljymäkeä, Golgataa tai hautaa. Ehkä kaikista hämmentävintä sen lisäksi, ettei yksikään mainitse Jeesuksen syntymää tai kärsimystä, on ettei yksikään 21 kirjeestä ole tietoinen opetuslapsista, ja kirjeet ovat väitettävästi kirjeenvaihtoa opetuslasten kesken. Kirjeessä ei ole mainintaa esimerkiksi Matteuksesta, väitettävästi ensimmäisen evankeliumin kirjoittajasta. Ei ole mainintaa Andreaksesta, Simonista, Mattiaksesta, Bartolomeuksesta, Tuomaksesta. Ei ole mainintaa edes Juudas Iskariotista. Ennen kuin kukaan ehtii huutaa, olet väärässä. Kirjassa mainitaan apostolit moneen otteeseen. Saanen korostaa, tämä on juurikin pointti. Kirjassa puhutaan apostoleista, ei opetuslapsista. Paavali kutsuu itseään apostoliksi tai viittaa apostoleihin yli 30 kertaa. Pietari myös kutsuu itseään apostoliksi. Ihmiset käyttävät sanaa opetuslapsi ja apostoli tarkoittaen samaa. Mutta todellisuudessa niiden välillä on tärkeä ero. Opetuslapsi on seuraaja, oppipoika tai mestarin apulainen, mutta apostoli on sanansaattaja,
aatteen puolesta puhuja. Apostoli ei tarvitse mestaria. Hän voi olla oma mestarinsa. Mitä tämä kertoo historiallisesta Jeesuksesta? Ensimmäiset kristityt pitivät itseään apostoleina, eivät opetuslapsina. He eivät tiedä mitään Jeesuksesta ihmisenä, hänen syntymästään, hänen elämästään tai kuolemasta. Ne tarinat löytyvät evankeliumeista. Mutta varhaiset kristityt eivät tienneet siitä mitään, koska se ei ole totta, se ei ole historiaa, se on vain lisää uskomatonta roskaa Uudesta testamentista.